Mä olen toivottavasti rakastunut. Mutta sehän on hienoa. No eikä ole. Tää on ihan hirvittävä tauti. Se kärventää sisintäni ja kalvaa sieluni. Ajattelen vain rakkaantani. En saa syötyä. En nukuttua. Yleiskuntoni on heikentynyt. Olen laihtunut. 6 kiloa on mennyt viikon aikana. Ja sen lisäksi mulla on iho-oireita. Stressin aiheuttama acne vulgaris. Ja mä olen ihotautilääkäri. Mitä potilaatkin ajattelee, kun ihotautilääkärin naama on tämän näköinen? Mä syön antibiootteja finneihin. Ja se johtaa siihen, että mun maha on sekaisin. Ja mikä ruoka ei pysy sisällä ja mun vastaanottoni haisee oksennukselta. Rakkauden voima on suuri. Miten rakkautinen kohde on suhtautunut asiaan? Hän on alkanut vältellä minua. Kävelee ohi. Tuskin huomaa. Hän vietteli minut kauneudellaan. Leikki rakkaudellani ja nyt hän kärventää minut ristillä. Mahtaa olla melkoinen nainen. Todellakin. Black magic woman. Ja nyt hän tapailee toista. Ehkä silti pysty unohtamaan häntä. Hän on vaan kaikkea, mitä joutunut Suomen ruotsalainen ihotautilääkäri voi toivoa. Hän on täydellinen nainen. No joskus iltaisin minä ajattelen, kuvittelen hänet minun vierelleni. Luemme yhdessä Who Would Start Planettia ja keskustelemme kartanoista ja kaksikielisyydestä ja sitten minä nukahdan. Ja minä näin unta. Me ajetaan avoautolla Gotlannissa maaseututeitä ja hän vierelläni tukka tuulessa hulmuten. Nauravana ja käsi minun niskallani ja huulet huulillani. Ja sitten minä herään aamuyöstä. Oksennuksen tahrima tyyny huulillani. FST:ltä tulee vaan pelkkää suhinaa. Jopas on. Ja kaiken tämän jälkeen. Välitänkö itsestäni? En. Minä en pysty näkemään mitään muuta kuin hänen ruskettuneen käsivartensa pehmeän nukan. Hänen kauniisti kaartuvat huulet ja oi. Hänen kyyhkysensä, jotka nousevat suudeltaviksi ja hänen reisinsä iho minun poskillani ja hänen puutarhansa, jonne minä sukellan. Joo, kiitos. Riittää. Ymmärrän. Minä teen suomenruotsalaisen itsemurhan. Äänestän perussuomalaisia ja hyppää kattohuoneestani terassilta Runebergin kadulle. Ymmärrän tuskanne, mutta kuolema ei ole mikään ratkaisu. Kuolema nimenomaan on ratkaisu. Mä lopetan kaikki tuskat kerralla. Ensimmäiseksi teidän täytyy saada nukuttua. Minä määrään teille nyt perinteisen norsupiikin. Opamoksia, B-vitamiinia ja muita lääkkeitä, jotka auttavat ensi hätään. Kyllä tästä selvitään. Mä olen vaan huolissani, että nähänkö mä häntä enää. Sisään. Hei Niina. Juha, mä en sittenkin sunkaan tänään syö. Ai, sehän on tosi upeeta. Siis mä tein ravintolan, niin se on ihan kamala tarjoilija. Siis sen Essussa on koko niiden ruokalista, niin voidaan siitä tilata osoittamaan niitä tahroja. Se on ihan posketon, sun on pakko nähdä. Kuulostaa hauskalta. Niina. Niklas. Mä en ollut tuntea. Oot sä sairas? Sä ootkin sinä. Sä oot tuhannut elämäni. Sinä oot vienyt mun rakkaan. Hei! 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 Hei!